Tästä oikein. Joo. Tänne. Oikealle joo, mennään sinne päin. Ja tästä oikeaa reunaa. Joo, tästä vaan kierretään näin. Näin päin. Joo. Ja vasemmalle. Onko tämä? On. Sitten tänne päin. Eikö? Joo, tuohon ja tuosta Jatti. Joo, tuossa on, ota nyt. Jatti ennakkovapaa. Ajetaan suoraan sinne. Jatille. Joo. Elikkä tästä. Joo. Sulla on sun puoli. Oh. Koska se sanoo. Jatti 2 ennakkovapaa. Veivaus lähtöä ja... No. Onko se tuolla? Oh. 14, 16, 5, 5. Joo, anna mennä. Mä paan tuohon, että... No meitä jäällä. 14... Mikä sä sanokkaan? 16, 14. 16, 14. Ajas tuonne. Se antaa meille karttoja. Mulla loppuu kartat. Tän vihreän tähän. Joo. Kortti. Meillä tuli täyttä. Merkkaatko sä? Joo. Heitetään tämä Ö-mappi. Jep. Tos. Joo, mä ajattelin, että meiltä loppuu joku kartat. Joo. Ottiko sä täältä? No se on. 14-18. Joo. Thanks. Hetkinen, mistä me lähdettiin? 15-16. Mun ei tarvitse merkata niin. Joo, etu oikea. Tänne mennään. Joo. Näin mä niin käsittäis. Varo vastaan tulijoita lukoo täällä. Suoraan. Suoraan. Tuollakin varmaan joku jossain vaiheessa käy. Sitten oikealle tästä maavallin reunustaa pitkin. Tästä näin. Joo, koukata. Tänne ei täällä nyt mitään näin, joo. Ja sitten tästä näin ja oikealle. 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 Sitten tolppa, odotas nyt. Oikealle. Oikea. Päästäis nuo tulemaan Joo. tuolta. Tuonne. Tänne päin. Joo. Varotaan nyt, tuossa on tuo asuinrakennus. Suoraan. Tuossa on tuo varasto, mennään tuosta nuon. Tästä urasta. Joo, tästä näin ja... Sitten vasemmalle ja tietä pitkin oikealle. Elikkä näin. Joo, vetävää uraa pitkin tästä näin. Tuo kömmeli jäi tuohon. Joo. Ja Tänne. tuosta jatketaan suoraan. Joo. Mennään tuo kömmelin ohitte tuosta tästä ja tuolla näkyy tuo toinen punainen kömmeli, niin mennään sinne asti. Tästä näin. Joo, ja nyt käännetään vasen ja kömmelin. Edestä vai? No tästä. Tästä. Joo. Hyppi. Joo. Takaisin. Takaisin. Päin sitten suoraan. Ja tästä oikealle. Takaisin heti tuonne nuon. Varot golfi ei tuu takana, vedä takaisinpäin. Ei kun... Ding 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 ding. Joo, tästä oikealle heti. Tästä. Joo. Annas tuon mennä mihinkä se menee. Mennään tuon läheltä.
Tästä vai tuolta? Suoraan. Joo. Täällä on 95, otetaanko se? Otetaan. Nyt mennään. Hetkinen. Käytiin tuossa, tuossa oli tuonne. Joo. Ja tästä oikealle. Tästä oikealle, ettei oteta tuolta. Ei oteta, mennään Joo. tästä välistä. Joo. Sitten suoraan. Sitten risteävästi. Tai sitä aivan tikku suoraan tuonne, siellä on asema. Leima. Se on tuossa, se on sulla. Leimataanko tästä vaan kylmästi? Joo. Häh? Mene tähän leima. Se pitää siihen laittaa. Joo, oikealle rivin. Onko se sitten tuota? Joo. Tää on oikein vanhan ajan työ. Tää on höyrysuunnistus. Joo. Niin. Nyt me oltiin 16 pistolla. Joo, sitten oikealle. Hyvä pointti, mä en oo sit tajunnut mitä tuolla pitänyt tehdä. Joo, ja sitten niin. Joo, nyt mennään suoraan. Mennään näiden rakennusten välistä. Tai tuosta suoraan. Ja sitten vasemmalle tästä näin. Tästä näin. Joo. Sama reikä. Joo, ei näy mitä. Vasemmalle joo. Joo. Tielle. Ja oikealle. Tänne. Taas perälle joo. Joo. Tuonne perälle. Perälle. Joo, ja Subarun keulahan ei kun tuota. Tuosta Nuoraan tämän rakennuksen kohdalta heti vasemmalle. Tän... Joo, mennään. Tänne näin. Ei, peruuta. Me ei oteta tuota, koska tuolta Ei tuu. Joo, aivan hukusti. tuosta vasemmalle. Ja odotas nyt. Toppaas mä katson. Joo. Joo, tuosta 13. Se otetaan. Joo. Mikähän no tuollakin on, niin se varmaan kiertää vielä sinne. Joo. Sitten Sitten. oikealle. Ja heti oikealle. Joo. Ja sitten nyt pitäisi katsoa tämä ei oteta tuota. Peruta ja vedä seuraavasta välistä. Me mennään nyt tästä välistä. Joo. Ja anna mennä vessaan. Joo. Niin. Ja Joo, tuota kohti. joo. Ja sen edestä vasemmalle. Ja odotas nyt. Odotas mä katson. Joo. Tuossa on Torokka. tönnöri. Oikealle. Oikea. Joo. Ja tämän kyljestä. Tästä näin. Joo. Ja sitten oikealle. Pois alueelta. Joo, meidän perässä. Ne on ollut hukassa, joo. Joo. Ei se mitään, mekin voidaan olla. Hetkinen. Pois alueelta. Takas. Takas. Mennään ihan peruta ihan sinne asti. Sinne alueelle asti. Alueella asti. Onnistuu peruuttaa. Joo, nyt tässä. Tuolta. Eikö? Joo, kyllä. Yes. Hyvä. Onko 82? Oh. Ja hetkinen. Hyvä puhe. Joo. Pois alueelta. Joo. Yhtä ei korsa ääni. Sitten.
Joo, ja nyt suoraan. Sitten me koukataan tuonne seuraavahan pistetään vasemmalle tänne. Vasenta laitaa, aivan vasenta laitaa. Sitten sähkötolpan kohdasta oikealle. 17 on Jatti näköjään se. Leimatahan siihen, ne mistää aiosta miettiä. Ei mitään tiedetä. Mutta mä leimaan. Joo. Elikkä, katsotko se kello? Oliko se kun mä nostan pois? Joo, sama se. Eikä nyt se on pohjassa ja nyt. 14, 26 ja 30. Jep. 17-18. Joo. Jatketaan. No ei me ala aikoja katsoa. Sitten vasemmalle. Ei parempi, koska mä etitän muuta. Joo. Täntäs. Ja pois alueelta kokonaan. Joo, kyllä. Mennään tuonne pisteelle. Sitten 18-19. Joo, kyllä. Yritetään nyt vain päästä ensin oikealle.